kotijoukkue pelaa seuraavassa lyöntijärjestyksessä. Toni Kuusela, Viljo Sillanpää, Janne Heimonen, Severi Lassila, Eki-Jussi Pippola, Tuomas Virkkala. Ykkösenä on Saku Hakkarainen, Jere Wikström, Markus Toikka, Roni Vartama, Joni Tervo, Veikko Vartiainen, Topi. Ja lyöntivuorossa on Viljo Sillanpää. Jokipallolla 2 juoksua ja veto johtaa 3-1. Tulee! Ja samalla myös suurin mestaruus.
onnittelut ottaminen siitä, ja näin Pimpeli voittaa. Tässä on hopeaa, onnittelut Pimpelipojille tästä. Ja ensin lauantaina on sitten toinen mitalin juhla saalikentällä. Kahvitus alkaa kello 13 ja ohjelma kello 14. Tervetuloa kaikki sinne. Thank you.